Mitä vittu sä mies teet? Rifleman, 100 meters. Tuu katto tätä miestä. They're laying down some serious lead. I'm coming through. Stop shooting. I'm coming through. In the ground. Pysy nyt paikallas hetki. Mä tahon ampuu niitä sen pitun mola. Joo, se on taas täs. Kyllä ADHD täällä kaveri. Mitä jos mä menen siihen vierelle? Mut se ei pääse pois sieltä. Ei. Nyt sä pelotit sen pois. Meneekö se nyt takas? Ei, se lähti vaan juoksemaan jonnekin randomiin vaikka.